Mä leipun. Siellä on meidän taikinamme. Siellä on Paten ja Jonnen taikina. Ei kahvikone poistetaan. Ei niin, kahvikone ehkä poistetaan. Siitä ei saa poistaa. Siinä on my friends. Ja minä itse. Ei, se ei voi mennä pilalle. Päivä. Aatu, kahvikone poistetaan ehkä. Ei oo. No. Siinä on meidän kylähullu. Jos se sattuu kiinni, niin se ihan tämä auki. Sä jätät vaan tästä jauhon kautta. Teemme pullaa. Koko ajan se osuu nyt täällä mun käymän kohdalla. Peukanolla on ohjaa siitä. Pyörität. Niin, toi on tämmönen. Miksi se puhuu? Joo, kun sä pyörität pullo. Joo, raasastat jos se on halua. No pulla. Taukoja pitää laittaa. Kova. Aatu, taikina syödä. Sittenhän pullaa. Taikinasta tehdään pullaa ja pullasta syödä. Hei, mene nyt, miksi sä täällä oot tehnyt? Astiat koneeseen. Magic! Eiks tää pesty käsin? Mitä? Puhuttelut, mutta joudumme poliisi kysyttämään tämän. Se on hyvä. Kysy opettajalta. Moro terve. Aatu. On melkein vissiin. No, mitä? Kuvaa. Niin ei välttämättä poisteta. Niin, se oli ehkä uhkaus, että ne lopettais kinuamisen. Match! Teemu. Taas toi syö tota pullaa. Aatu, minä, Juho, se Aatu, Eero, Jonne, Päätöstä loppuun. kai mä, siinä on Patrik. Itse olen siivotaan vähän. It's all yes. Ja päivää myös sinne. Siinä on katsojamme. Sori, mutta joudumme nyt mennä katsomaan koealueelle. Tulemme kohta takaisin. Eero, tuo toinen leivi. Eiku riittääkö se? Seuraavaksi saattaa olla syömisvideo.